Sä et varmaan yksin täällä. Onko sulla tukijoukkoja sen artistille? Joo, mulla on kaksosveli tuolla. Onko? Hei! Meiltä blokki pois ja veli lauteen. Käytännössä jo. Hei! Oletteko te laulanut yhdessä? Ollaan me laulettu jo keikkoja tehty yhdessä. Painakaa joku snari tässä nyt, kun... No niin, annetaan yleisölle herkkuu, eiks niin? Sano vaan, mitä haluat laulaa. Lenni soittaa mitä vaan. Juha, raikastuu. Teemme päivää, teemme yötä, pitkää työtä, jos hyvin käy. Hei, omaa, kyllä toki pitää tulla. Emme suostu jäämään, vaikka pimeässä valoa ei näy. Hyvä jätkät! Let's go! Näemme unta vapaudesta, yössä kylmän terän. Sen kaupungin onnekkaimmat saa kiinni rakkaudesta, joka persoo läpi mustan asfaltin. Milloin saavut sä raikas tuuli ilmaan seisovaan ja ruosteiseen? Raikas tuuli, jos ei sulla ole kiire mihinkään, niin kun meidät on blokattu nyt niin kuin tuolta Eemeli-kaistalta, jos ei sulla ole hirveä kiire, niin tuu sä meidän tiimiin.